Se on Toni Boy täällä! Tämänhenkinen video, niin voitko Toni vetää heti silleen morista niin vähän niin kuin lippaan. Toni Boy vää kun kättä! Elikkä tämänpäiväisessä videossa me lähdetään takaisin armeijaan. Ja niin kuin te tiedätte, niin minä kävin armeijassa. Mut minä olin niin hyvä siellä, niin ne heitti minut viikon jälkeen pois ja sanoi, että Toni, sinä oot valmis tappokone. Suoraan meni armeija huipulle. Elikkä tänään pelataan tällaista peliä kuin Finnish Army Simulator. Mut minun tapaukseni onkin niinku Toni Army Simulator. Mistä tää niinku lähtee? Mitä täällä jotain palveluksia? Minä haluu mitään palveluksia tehdä. Mä haluun tappaa porukka. Mistä tää lähtee? Siis se tarkoittaa, että se lähtee se tarina päälle. Siis. Valitse vaikeusaste. Helpomman haluun ne. Mistä helpomman haluun ne? No minulle sopii tämä kiveen kova. Naiset kyllä tietää. Oh, vahingossa klikkasin alokasta. Tietääkö kukaan? Mitä tuon tässä tapahtuu? En minä ei lukee noita tekstejä! Minä luulen, että me pelataan tätä Call of Dutyä. Se on armeijan simulaattori. Etkö sä käynyt siellä armeijassa? Etkö sä tiedä, millaista siellä on olla? Mikä bussisimulaattori tämä on? Minä istun vaan sen bussissa tässä. Mikä grafiikka tässä on? Tää on joku Minecraftin jatko-osa. Minä menen jonnekin huoneeseen. Tuota on tylsää varmaa kahona, että minä räpyytän tämän. Noniin. Mä nousin ylös. Ja minä juoksin jonnekin. Odottakaa minua! Teidän komentajaa! Sä oot alokkaana siellä. Tää on tylsää oikeesti. Kerroisin vaan peliä. Tää näyttää ihan paskalta. Tykkääkö jotkut tästä pelistä? Niin, mistä haluaisi nähdä, että, sinä, niin kuin, että millainen se sun armeijan kokemus oli. Että sinun piti nyt kuitenkin tästä jotain tietää, että millaista tää on. No, tää on aika tutut miljoit. Mä taisin täällä olla itekin sen, minun, niin kuin, sen armeijan ajan. Mä pitää panna ylös. Ja teidän nimenne oli... Mikä alokas? Nönnönnö! Ja nimi oli... No Toni Boy, kyllä sä tiedät! Mikä tupa kolme? Ette usko, minkälainen kissa täällä meidän komppaniassa muuten on. Täällä on joku kunnon rynnäsreitta. Sotkusta s***ana on hyvää pulla. Sotkusta saa pulla. Eikö sotkusta saa myös huonekaluja? Aina tulee meille se sotkun mainos. Sotkaa. Niin, sotku. No sänkö on ostettu sotkusta. Nyt tulee auto, mä hyppäisin alle, jos mä hyppäisin äkkiä vittää. Noin. Uskomattomat jarrut oli tuossa pelissä. No tää varusteita mennään hakemaan. Täällä varusvarasto. No niin, kaikki palveluun tarvittavat varusteet. Kaikki palvelukseen tarvittavat varusteet. Kurkkusalaattien. Mitkä? Minä mitään salaattia haluaa! Saisko antaa joku sisäänfilepiivin? Sieltä minulla on verkkarit. Tässä on kaikki mun emmentaalit tässä. Taistelulapio. Tuollako se pitäis olla taistelun lähtee? Minä en ainakaan millään lapiolla lähde sotaan, se on rynnäkkökivääri! AK-47! Ei, onks tämä? Mikä tuo oli? Se on pelaa, me on aika kaduttu. Tuommosen tappotykin minä haluan. Kuulla suojaimet! Ei tarvii kyllä kaikki, se on tupatoverit aina. Mm. Aluslakaana. Sinä tarvitsit kyllä muovilakaanat. Mitäkä muovilakaanat? En minä käytä semmosia! Minne minä nyt? Nyt mä menen ulos. Kullinen säkki kädessä pitää juosta tää jortikka. Nainen, jonka nimi on Jortikka. Haluaisiko se tutustua minuun Jortikka? Näytti hiilipoto tuon kassin kautta. No minä oon tottunut kannattelen isoja kapseja. Okei. No mihin ois kiinnostunut minuakaan? Pakit tuli. Mist vetoo, et meitsi duunaa tota salee, kun ollaan vielä aloittaa? Sitten toinen mennään strannen, mennään tai minuun muijalle. Si vittu duunaa. Kairaa sitä niinku näin. Nyt se. No niin, täällä on minun ulkonäkö. Saa nää näyttääkin minulta. Minä voin näkään riisuuntua. Mitähän tapahtuu, jos minä heitän vaatteet? Kato miten lihaksikas minä oon! Hetkinen. Mä otin housu. Minulla on munaa! Nyt pitää laittaa lakaanat. Tarvitset aluslakaanat. Minä en tykkää nukkuu alasti. Se tekee on hyvä, että mä riisuuduin. Pakkaa taskuun. Mihinkään minä nyt ne pakkaan, kun minulla ei oo tosiaan enää taskuja. Perseen.
No sinne sitten, sinne menee tyynyliinat ja pääkapeitte. Mitä tälle pitää tehdä? Eikö se ole ihan hyvä tuolle? Tuo näette ihan hyvältä, siinähän ne on! Tää menee just tuun mielenkiintoiseksi. Marssi varuus pitää laittaa päälle. Pitääkö sinun laittaa joku semmonen astronauttipuku? Mitä tuo tässä tapahtuu? Yksi, kaksi, tähän tuli jotain nuolia. Mitä pitää painella? Tässä tuli Just Dance 1-2. Mitä vittu on tehty? Mitä sä puhut? Mä marssin! Mä näen sinä, minulla on hyvä rytmitaju. Kato minun pisteet, 2947. Saattu siinä olla miinusmerkki eessä. Mut Jaari oikeastaan tehdä mulle tommoset ruokaannokset. Tulee vähän nälkä, että se pelaa sen. Tee mulle ruokaa! Mitä tää tuijottaa mua tuolla koko ajan, kun mä syön? Tosi ahistavaa. Kohta minä syön sen ruuat. Jos sä tää syö sitä ruokaa, niin anna minulle. Minulle kyllä maistu. Ilta toimia suorittamaan. Ja nyt pitää lähteä masturin. Koska tässä arjaa tapetaan joku oikeesti. Tää tappaa ihmiset tyllisyyteen tää peli. Eikö se ole aika hyvä tommonen, kuitenkin tommonen realistinen armeijan simulaattori? Koet sä, että tää niinku vastaa paljon sitä sun kokemustas? No ei vastaa! Minun kokemus oli enemmän sellaista... Nyt pitää opetella tekemään pinkka! Ja se kyllä minulta luonnistuu, siis otetaan vaan kaikki noin. Heitetään tuohon noin. Mitä? Mut jos sitä ei laita nyt charmasti, niin se pinkka räjähtää! Tässä räjähtää jotain, jos mä laitan sitä hyvin vihdoin actioni. Pitää joku pommipurka. Mitä että sä ruvetaan jotain askartelemaan sitä nyt tuohon? Mä tein sen pinkan, ihan samaa. Tuo on hyvää. Mun pitää käydä paskalla nytte! Paskalla käymisen jälkeen pitää pestä hampaat. Minä tykkään tehdä sen kyllä toisinpäin, kun minä tykkään paskahausa pestä hampaat. Matala mäki, tuo aika hyvän näköinen, jos minä veisin sen tuonne vessa. Joku hetkinen. Todella tuo hyvä. Mies! Ehkä sellaista, mitä ostaisi. Mut sillä on tuonne pitkä tukka! No en minä sitä sitten vessaan vie kyllä. Mitä se Pauli tekee sen? No en minä tiedä, minun kiinnosta. Vittu, me vittuun Pauli, no niin. Moro Pauli, mitä? No ei Pauli, nyt me vittu oikeesti. No nyt mennään nukkumaan. Päästään joskus tuun täältä. Sä pääsekään täältä jotenkin pois. Oli seuraava aamu tulee. Päivä 2 tiistai. Ensimmäinen päivä läpäästy Tonijärvi. Iske tykkäys, jos haluat nähdä toisen päivän. Eikä nyt tarvi lopeta. Ei kyllä me vielä tarvitaan. Minun haastattelu Moukun toimistossa. Missä on toimisto? Se ei halua tehdä haastattelun Toni pois. Ei mikään ihme kyllä minun mielestä. Miltä palveluksen aloitus tuntuu? Minä vastaan olisin mieluummin pelaamassa NRiä kotona. Tää on kyllä minun äijä. Tääkin olisi mieluummin kotona hakkaamassa konsolia. Mikähän se PSN olisi? Voitais mä jättää vaikka yhdessä. Se ei oo oikein ihminen. Se on peli. Onko alokas tissi vai persen miehi? Ota nyt pitää miettiä. Persehän niinku on semmonen... Niinku... Semmonen. Ja tissit kun on niinku semmoset... Että niistä voi niinku hyvin niinku... No kyllä minä sanon, että minä oon persen miehiä. Hyvää persiään tuntuu, kun työntäis käteensä johonkin märkää sementtiin. Se on eri leirissä. Mitä se tarkoittaa tuolla? Se on tissimies. Vastasit väärin. Niin. Tää on pelkkää jäpittämistä. Ois ois jöpöttämistä. Oiskaan se tullu, jos ois valinnut sen kiven kova vaikeusaste. Nyt lähetä. Nyt riitti. Toni voi tänne jää, minä olen aivan liian valmis sotilas. Please, älä minun pois täältä, minun riittää. Ei, älä jätä! Etitkö sä nyt jotain maitojunaa siellä? No. Mitä maitojunaa ehtii? Ehkä mövöjunaa. Sä ette minut takaisin tupaa! Minua ette täällä pit... Ovet on lukittu! Ovet on lukos, minut on vangittu tänne! Mitkä ne on hallinne paperit, millä pääsee pois armeijasta? C-paperi. No nyt mistä minä saan semmoset C-paperit? Oisko ne tulla ilmoitusta alulla? Moukku, nyt moukku tänne ne C-paperit tai saat moukusta. Miten me päästään pois? Sä voit lopettaa koska taas, se on videopeli. Onks se tuo taakse poistu? Kaatu koko paska. Joo, ehkä lopetetaan tähän. Pelataanko nyt sitä Fortnitea? Se on realistisempi katsos millainen se armeija on. Pääsee sinne... Syviitä ja rakennetaan. Otetaan hakkuun jostain persistä.
Linnaa hypätä! Ei se on millään tavalla! Spiderman tuo jostain! Joo. Vittu Spiderman! Heippa. Heippa.